tässä Kato, ihminen kuvasta on hyvä. Niin, valo alas. En meinaa nyt, kun on mulle muistanut. Pitäis tuolta kääntää, eiks tuo... Se kuvasi. Tästä tulee paskanaurukki. No niin, paavana. Nyt kuvat toi mittari. Joo. Nyt siellä on vielä. Täällä on toinen nappi täällä. Siinä on nyt. Onko sulla päällä se? Noin. Ja voi sitten kertoa niistä valoista. Ja tuo on olla. No. Tästä se äkkiä näkee se auto. Toimiiks meidän ajatus? Se vielä päätyy. Näin se ajatus menee. Otas kuvaa, mä näytän tuon säädön. No, niin tuo. Heti säädön. Näin voi tehdä ton esisäädön siihen. Mitkä sä sääsit? Täältä säätää, niin pystyy säätää tänne näin. Mä laitan nyt joku 570. Mä luulen, että se on aika lähellä. Nyt kun pistetään niin kone päälle, ja sitten käytetään ollaan ja sitten pannaan se päälle. On aika hyvä. Ei ainakaan vastuunkaan voi mennä yhtään. Täällä se on tääkin, kato nyt mihin täällä. No se on aika lähellä. Nyt alkaa tulla. Ai niin, ettei mene. Näin ei oo satana ollut teipattu ollenkaan. Kyllähän nää aika tiiviisti menee. Juolat ei tarvitse paljon levyä olla pienessä. Tää on aika hyvä näkyssä. Täällä on metallirunkoa osittain tää. Tuossa menee pankki tossa. Näähän jälkeenpäin tehty kokonaan tää. Se leikkaa vaan noin metallipaluat pystyssä. Niin. Hirveä kurkki. Tuonne yleensä tommoset tuttuu. Näin, että ne ottaa sitä korkkoon tuolta noin. Uutta päälle vaan. Tästä tulee hyvä kuva, kun näkee tää valo.
huomaa, että hyvä tuo kutiskin. Katsotaan merkkiä. Näytä nää tänne näitä. Joo. Tuolla on muutamia paikkoja. Just se, ja ne ei saa ajaa sen. Joo, siitä sammut. Sieltä tulee sitten pelkkää vettä. Tuossa painaa. Tuossa pintataan. Näytäs tonne. Joo. Viimeistellä laulaa ja kompuraa. Kerran vein sen kompuran takuun, niin se rakentaa niin toista taloa. Remonttaa. Se siinä. Joskus voisi olla halvaa, että toimii. Mä näytän tän. Tuo. Aina kun kone avataan, täällä on tunnisti, mikä pitää. Onko nyt se video? Nyt se on puhas tuo pesä. On vielä teho. Osuuko se kierre? Pannaan pesupallot. Ja ammutaan naapurin ikkunasta. Pojat voi mennä odottaa paljon. Niin. Sieltä tulee se pallo. Siellä on. Tää on noin autotaan vuoltaan koneesta. Milloin deadline? Pesu kannattaa tehdä samalla vesilitramäärällä, mikä meillä oli käytössä. Jos me nostetaan vesimäärää, että tulisi nopeammin pesu, vesimäärä nousee tänne ja se saattaa mennä se vesi tonne kuivapuolelle. Koska sieltä ei ole nyt jauhoa tulossa, koska jauhomoottori on nollassa
ei tule jauhoa, vesi saattaa nousta ylös ja menee kuivapuolelle vahingossa. Silloin joutuu pesee ihan täysin tämän. Jos me huomenna jatkettais tätä samaa työtä, me laitetaan muovi kuivapuolen päälle vaan, pestään märkä puoli ja seuraavan päivänä jatketaan, lyödään lisää tänne kuivaa jauhoja vaan. Ja siitä homma jatkuu. Talvikäyttöä ajatellen kannattaa vesipumpun ja paineen tasaajan ja manometrin alta löytyy 3 hanaa, niin sieltä saa tyhjennettyä vedet pois. Ja jos haluaa varmistaa talvella vielä, että se seisoo varastoon, niin laittaa vaikka glykoliin sinne sisään. Niin